Päivää, puolustusministeri Antti Kaikkonen. Päivää. Miten tiukkaa nämä rokotusasiat nyt tekevät keskustalle, jos tuolla esitetään, että pitäisi alueellisesti kohdentaa tänne pääkaupunkiseudulle? No näitä ei pitäisi käsitellä enää ensinnäkään puoluepoliittisina kysymyksinä, vaan pitää miettiä, että miten me kansakuntana mahdollisimman nopeasti päästään eroon tästä vitsauksesta. On tärkeää kuitenkin, että se mitä on sovittu, niin pidetään siitä kiinni. Riskiryhmät, yli 70-vuotiaat, rokotetaan ensin kaikkialla maassa ja sillä mennään eteenpäin. Eli keskusta pitää kiinni siitä, että rokotusjärjestystä ei muuteta? Tältä osin on tärkeää, että edetään sovitulla tavalla, että yli 70-vuotiaat ja riskiryhmät rokotetaan ensin. Tiedän, että on pohdintaa tästä alueellisista painotuksista ja luotamme kyllä myös viranomaisten osaamiseen tässä maassa ja asiantuntijoiden osaamiseen tässä maassa. Ja mielenkiinnolla odotamme, mitä THL ja STM tästä asiasta esittävät. Tätä asiaa käydään tänään läpi. Eli jos esittävät, että pitäisi siirtää niin, että kohdennetaan tänne, niin sittenkö keskusta suostuu siihen? Niin kuin me ollaan jatkuvasti noterattu se, mitä THL ja STM esittää näissä asioissa, mikä on paras tapa painaa koronaa alas. Ja jos se edellyttää jossain kohtaa jonkinlaista alueellista painotusta, niin senkin on voitava työkalupakissa olla. Mutta se ei saa tarkoittaa sitä, että rokotuksia sitten muualla maassa keskeytetään, vaan viedään tätä koko ajan eteenpäin. Oleellista on myös se, että saadaan rokotetoimituksia vauhtia tässä maassa. Ja sen suhteen näyttää paremmalta tulevina viikkoina. Toimitusmäärät on pikkuhiljaa kasvamaan päin ja päästään kohti sitä maalia, että meillä suurin osa suomalaisista on rokotettu varmaan juhannukseen mennessä, jos ei mitään takaiskuja tule. Millä vihreiden ja keskustan näkemykset on siinä, että miten tässä rokotuksessa pitäisi edetä? No en osaa sitä arvioida, niin kuin sanoin, niin minusta pitäisi välttää tässä, että eri puolueet ryhtyy tästä niin kuin puoluepoliittista kiistaa tekemään, vaan toivon, että kaikissa puolueissa noterataan THL ja STM:n asiantuntijanäkemykset. Ei mielestäni mikään puolue voi sitä täysin sivuuttaa, jos tulee selkeitä asiantuntijanäkemyksiä, viranomaisnäkemyksiä, että miten tämä tauti painetaan alas. Mutta en ole nähnyt vielä itse näitä, että vaikea lähteä kommentoimaan sen tarkemmin. Millä yksityiskohtaisuuden tasolla jotain exit-strategiaa voidaan tässä vaiheessa pandemiaa ja epidemiaa hallituksessa pohtia? No kyllä tässä täytyy alkaa rakentaa väylää myös kohti normaalimpaa elämää ja pohtia sitä, että miten Suomea voidaan asteittain avata. Sen aika ei ihan vielä ole, mutta sekin päivä lähestyy. On tärkeää pitää ajatus suomalaisissa työpaikoissa, suomalaisten yritysten pärjäämisessä ja aivan tavallisten kansalaistenkin normaalissa elämässä, miten pääsee harrastamaan. Tämä koskettaa niin monella tapaa kaikkia kansalaisia, että on tärkeää, että hallitus tästä asiasta tänään keskustelee, ja varmaan meillä on aika pian kerrottavaa tästä myös. No mikä on keskustan näkemys? Mikä olisi oleellisinta, kun mietitään tätä exit-strategiaa? No mä jätän ehkä puolueen puheenjohtaja, saa sitten kertoa näistä tarkemmin, mutta kun sen aika on. Mutta oleellista on ehkä se iso kuva, että luodaan väylä siihen, että palataan asteittain normaalimpaan elämään. Mutta valitettavasti sen aika ei ihan vielä ole. Valoa on näkyvissä, rokotukset edistyy, kausivaihtelu helpottaa meitä. Et kyllä tässä jo touko-kesäkuussa niin näin uskon ja toivon, että aletaan olla jo selvästi niin kuin normaalissa olosuhteissa. Meillä toivon väreitä ja vireitä on siitä, että tämä tartuntojen kasvu ei ole enää jatkunut viimeisen parin viikon aikana, saattaa olla jopa pientä laskua, niin se toisaalta tukee sitä, että nämä tehdyt rajoitukset ovat jo ainakin jonkun verran purreet, että poikkeusoloissa ollaan. Puolustusministerinä onneksi poikkeusolo ei ole sotilaallista laatua, mutta tästäkin kriisistä suomalaisten pitää selvitä ja nyt vaan toivon, että kaikilta nyt vain jaksamista ja vähän tsempaamista tarvitaan, niin tämä vitsaus voitetaan. Kiitos. No, tuleeko päätöksiä myös tänään? Se on varmasti sitten tuota puoluejohtajan linjattava asia, mutta kyllä tässä töitä lähdetään tekemään ja eiköhän jotain kerrottavaa ole tai jotain. Mutta eikö Saarikko ole etänä? No hän on kyllä etänä, joo.
jos tarvitaan, niin kyllä tässä varmaan joku jotain sanoo sitten. Sanna Marin saapuu toivottavasti tähän kameroille jotakin no niin, sanomaan. Hyvää päivää kaikille. Hyvää päivää Sanna Marin, pääministeri. Mikä on neuvottelun päätavoite tänään? Eli tänään kuulemme epidemiologisen tilannekatsauksen ja sen lisäksi käsittelemme tätä rokotusjärjestyskysymystä, rokotteiden painottamista pahimmille epidemia-alueille. Ja sen lisäksi meillä on isona asiana hallituksen neuvotteluissa tänään exit-strategia, eli se millä tavalla rajoitustoimista voitaisiin luopua ja rajoitustoimia purkaa, kun tautitilanne todennäköisesti kesää kohti paranee. Onko edelleen perusajatus se, että rokotusten kohdentamista pahimmille tautialueille ei tehdä välittömästi niin, että se tapahtuisi jo ennen kuin kaikki riskiryhmät on rokotettu? Hallitus on linjannut, että meillä on valmius painottaa rokotuksia pahimmille epidemia-alueille ja tänään käsittelemme sosiaali- ja terveysministeriön ja THL:n esitystä asiaan liittyen. Eli olemme tietenkin odottaneet sitä pohjaesitystä ja siihen tänään otamme kantaa. Tähän asti olemme noudattaneet sitä, että asiantuntijatiedon pohjalta päätökset on hyväksytty eikä niihin ole poliittisesti koskettu. Myös tämä nykyinen voimassa oleva asetus on puhtaasti asiantuntijoiden valmistelema eikä sitä ole poliittisesti ohjattu. Tehdään myös päätöksiä. Nyt kaikki puhuvat yhtä aikaa, niin on hyvä, että yksi kerrallaan. Tehdäänkö myös päätöksiä tänään? Tänään tämä asia linjataan, mutta mikäli tämä vaatii sitä asetusmuutoksen, niin se sitten valtioneuvoston istunnossa tietenkin annetaan. Kuinka vaikeita keskusteluita odotatte tässä eri hallituspuolella on erilaisia näkemyksiä siitä? Rokotejärjestyksen osalta en odota mitenkään vaikeaa neuvottelua. Me olemme tähän asti vahvasti nojanneet asiantuntijan näkemyksiä. Uskon, että hallitus tulee niin myös tälläkin kertaa toimimaan, mutta sen sijaan tämä exit-strategiakokonaisuus on iso ja eri hallinnonaloja koskeva. En sitäkään odota vaikeaa, mutta varmasti hyvin perusteellista. Eilen vihreät muun muassa painotti, että rajat pitäisi saada kuntoon, rokotuspassi yhtenäinen koko EU:ssa ja muualla. Mikä on SDP:n näkemys exit-strategiasta, mikä olisi tämmöinen tärkein asia? No, EU-tasollahan valmistellaan tällä hetkellä tällaista yhteistä rokotetodistukseen perustuvaa käytäntöä ja sitä Suomi on ollut tukemassa ja edesauttamassa, eli kyllä me tällaista haluamme, mutta koko Euroopan laajuisena ja mielellään myös senkin laajempana, eli myös WHO:ssa valmistellaan tämänkaltaista yhtenäistä rokotetodistusta. Olisi hyvä, että se olisi mahdollisimman samankaltainen eri maissa. Mitäs muuta sitten exit-strategiassa olisi olemassa? No tietenkin se, että missä järjestyksessä, millä tavalla asteittain voidaan rajoituksista luopua niin, että epidemiatilanne kuitenkin pidetään hallinnassa. Me näemme, että sekä rokotusten edistyminen että sitten kausivaihtelu todennäköisesti tulevat meidän avuksemme niin, että kun me elämme toukokuuta, kesäkuuta, niin voisimme elää jo paljon normaalimmin kuin tällä hetkellä. Minkälainen rooli täällä rokotusjärjestelmässä? No itse kyllä pidän tärkeänä, että kansalaisia Suomen rajojen sisällä kohdellaan yhdenvertaisesti niin, että esimerkiksi ei vaadittaisi tällaista passia tai todistusta siihen, että voisi käyttää yhteiskunnan palveluita. Lähden siitä, että kansalaiset voivat käyttää niitä palveluita ja niitä toimintoja, jotka yhteiskunnassa ovat auki. Eli en jakaisi suomalaisia tästä näkökulmasta vuohiin ja lampaisiin. Ennen muuta, kun me puhumme tällaisesta rokotetodistuksesta, niin sitä on käytetty ajatuksellisesti niin, että se voisi mahdollistaa matkailun yhtenä osa-elementtinä. Eli kun matkaillaan, niin pitäisi olla negatiivinen testitodistus, testi ottaa sinne saavuttavan maan päässä tai sitten mahdollisesti rokotetodistuksella voisi päästä toiseen maahan. Eli tällaisessa kontekstissa sitä on EU-tasolla käsitelty. Tiedän, että joissakin maissa on ajateltu tällaista rokotetodistusta myös siihen, että voisi jotain yksittäisiä yhteiskunnan palveluita käyttää, mutta itse en kyllä pidä sitä perusteltuna. Mielestäni on hyvä, että suomalaisia kohdellaan yhdenvertaisesti. Ovat he sitten saaneet rokotteen tai eivät ole saaneet. Barcelonassa oli tämmöinen koekeikka, missä ihmiset saivat osallistua negatiivisella testillä. Näettekö, että Suomessa voisi kesällä esimerkiksi olla mahdollista tällaisen järjestää? No me tietenkin lähdemme siitä, että pidämme tautitilanteen niin hyvin hallinnassa, rokotamme ihmiset niin ripeästi kuin mahdollista ja yhdessä kausivaihtelun kanssa voisimme laajasti myös tapahtumatoimintaa avata kesällä. Eli toivottavasti tautitilanne on niin hyvä, että edes tällaista menettelyä ei vaadita, mutta muutoin suhtaudun kyllä myönteisesti testaamiseen siinä laajuudessa kuin se on mahdollista. Eli kyllä testit varmasti tulevat olemaan pidemmänkin aikaa vielä osa taudinhallinnan kokonaisuutta. Nyt näyttää siltä, että tartunnat olisivat hieman laskussa täällä pääkaupunkiseudulla. Onko
miten te luonnehditte tilannetta? No näyttäisi siltä, että tautimäärät ovat tasaantumassa tietylle tasolle ja toivon mukaan myös laskussa, mutta yksittäisten päivien lukujen osalta en vielä tekisi pidemmälle meneviä johtopäätöksiä. Me seuraamme tätä kehitystä tietenkin hyvin tarkasti ja katsomme, mihin suuntaan se kehittyy. Ja sen lisäksi, että katsomme näitä tapausmääriä, niin katsomme myös sitä, että kuinka moni ihminen on hakeutunut testeihin. Erityisesti pääsiäisen osalta varmasti on syytä seurata sitä, että käydäänkö testeissä ja mikä on sitten se positiivisten osuus testatuista. Eli eri mittareita seurataan, joilla tätä tautitilannetta voidaan arvioida, mutta tietenkin me kaikki toivomme, että käänne parempaan on tapahtunut ja nämä nykyiset rajoitustoimet ovat purreet niin, että saisimme tautitapausmäärää myös alemmaksi. Kuinka kriittinen tämä pääsiäinen nyt on? Pääsiäisen osalta toivon, että ihmiset noudattavat varovaisuutta, eivät matkustaisi, ellei se ole välttämätöntä, viettäisivät pääsiäistä vain perhepiirissä tai vain lähimpien ihmisten kanssa niin, että vältettäisiin ulkopuolisia kontakteja. Sillä on kaikkein isoin merkitys siihen, että millä tavalla tautitilanne kehittyy, eli kuinka paljon on niitä kontakteja ulkopuolisiin ihmisiin. Siitä tässä on kyse. Näyttääkö siitä, että tämä välttämättömyysliikkumisrajoitukselle on edelleen olemassa? Kuinka todennäköisenä pidätte sitä, että Suomeen tulee vielä liikkumisrajoituksia? Olen aikaisemmin kuvannut tätä tilannetta niin, että tässä on useita lukkoja ja useita arvioinnin paikkoja, jolloin arvioidaan, onko välttämätöntä. Me olemme yhden arvion tehneet siinä vaiheessa, kun olemme antaneet eduskunnalle esityksen liikkumisen rajoittamisesta. Siinä vaiheessa hallitus on tätä kokonaisuutta ja sen välttämättömyyttä arvioinut ja terveysviranomaisten näkemys on ollut, että on välttämätöntä tämä esitys antaa. Nyt eduskunta omalta osaltaan arvioi sitä, onko välttämätöntä näitä rajoituksia säätää ja mikäli eduskunta sitten tämän kokonaisuuden hyväksyy, niin vielä siinä vaiheessa, ennen kuin hallitus antaa asetuksen asiasta, niin arvioidaan, onko kaikki nämä kriteerit edelleen olemassa, onko välttämätöntä, onko oikeasuhtaista, onko riittävä vaikuttavaa. Eli tässä tapahtuu useassa kohdassa arviointi ja näitä rajoituksia ei tietenkään anneta, mikäli se ei ole aivan välttämätöntä. Ravintolarajoitus sen verran useampi kansanedustaja myös hallituspuolueen edellistä on vähän kritisoinut tätä hallituksen linjausta alueellisista, Kittilän lukuun ottamatta alueellisista päätöksistä, ja toivotaan enemmän ei niin isoja alueita, vaan enemmän pienempien alueiden huomioon ottamista. Aikapa hallitus ottaa nämä kaiken huomioon. Eduskunta on edellyttänyt, että isoilla laajoilla alueilla meidän pitäisi pyrkiä arvioimaan myös maakuntaa pienemmissä alueissa tautitilannetta. THL on omalta osaltaan todennut, että he eivät pysty tekemään maakuntatasoista arviointia, niin kuin pienemmän alueen arviointia. Sen vuoksi esimerkiksi Lapin osalta pyysimme Lapista sairaanhoitopiiriltä ja alueelta itse arviota kuntakohtaisesta tilanteesta ja sen saimme ja sen pohjalta teimme sitten tämän asetuksen ravintoloiden suluksi liittyen. Ja tuolloin maakunta arvioi ja sen terveysviranomaiset arvioivat, että Kittilä on se paikka, jossa on syytä pitää ravintolat suljettuna, mutta muilta osin hyvän tautitilanteen takia muualla voidaan avata niillä rajoituksilla, mitkä muutoin ovat voimassa ravintolatoimintaa. Eli tämä on pohjautunut siihen alueen arvioon sen vuoksi, että THL ei ole pystynyt tekemään maakuntatasoista arviota pienempien alueiden arviointia. Eli jatkossa tämmöisiä alueellisia arviointia ei siis ole liittyen tähän No THL tietenkin omalta osaltansa arvioi. Lapin osalta pyysimme alueviranomaisilta arviota, koska THL ei pystynyt tekemään tällaista tarkempaa arviointia ja kuntakohtaista arviointia. Lappi on esimerkiksi alueena hyvin iso ja hyvin laaja ja siellä on hyvin erilaisia paikkakuntia ja myös varsin pieni väestötiheys ja se on maakuntana senkin takia hieman erilainen kuin monet muut maakunnat. Tuossa rokotusjärjestyksestä vielä sen verran, että aikooko hallitus tänään myös kertoa päätöksestä, mikä tämä linjaus tulee olemaan? Mikäli tänään linjaus tehdään, jonka kyllä odotan, että tehdään, niin kyllä siitä myös kerrotaan. Onko vielä iltakoulu siis neuvotteluiden jälkeen? Kyllä vain. Eli meillä on iltakoulu neuvotteluiden jälkeen ja siellä käydään kehysriihikokonaisuutta. Kuulemme ministeriryhmiä valmistelun tilanteesta. Sen lisäksi kuulemme myös Veikkauksen tilanteesta esitystä. Tässä on ollut selvityshenkilönä Erkki Liikanen, joka meille esittelee tätä asiaa ja sen lisäksi käymme myös tätä sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaisuutta läpi maakuntien verotusoikeuden osalta esimerkiksi ja muutoinkin maakuntien tehtävien osalta. Eli meillä on laaja joukko muitakin asioita, joita tänään käsittelemme ja niiden sen työn edistys, mistä seuraan. Onko lupa siis odottaa, että teitä nähdään vielä kameroiden edessä ennen tuota iltakoulua kertomassa rokotusjärjestyksestä? No sitä en osaa sanoa. Voin kyllä sen luvata, että tavalla tai toisella asiasta kerrotaan joko tiedotteella tai sitten niin, että tännekin tulemme, mutta en vielä osaa sanoa. Meillä on tiukka päivä tänään, tiukka aikataulu ja jatkamme varmasti iltaan asti. Kaikkea
kameran eteen olisi kyllä hyvä tulla sitten. Jos se suinkin on mahdollista, niin pyrin tietenkin tulemaan. Hyvä, kiitoksia kaikille. Sisäministeri Maria Ohisalo. Riskiryhmät pitäisi rokottaa ensin, vaikka sitten katsoa alueellisia painopisteitä. Mikä on vihreiden kommentti tähän? No on ihan selvää, että ihan jokainen tässä maassa tarvitsee sen rokotteen. Ihan jokaisella on huoli omasta ja läheisten turvallisuudesta ja terveydestä ja hengestä. Ja pitää varmistaa se, että jokainen sen rokotteen saa. Pitää myös varmistaa se, että mahdollisimman tehokkaasti torjutaan tätä tautia. Ja tässä mielenkiintoinen lausunto tullut muun muassa yhdenvertaisuusvaltuutetulta siitä, että on selvää, että pahimmilla alueilla myös riskiryhmäläiset ovat pahimmassa riskissä. Ja silloin pitää katsoa sitä kokonaisuutta. Ja tänään nyt odotan, että saadaan sitten asiantuntijoilta näkemystä siitä, että mikä on se tehokkain tapa torjua tautia. On ihan selvää, niin kuin on koko matkan sanonut, että kaikki keinot pitää olla käytössä. Ja totta kai meidän pitää valita sellaiset keinot, jotka mahdollisimman vähän rajoittaa ihmisten elämää, elinkeinoelämän toimintamahdollisuuksia ja ylipäätään auttaa ihmisiä jaksamaan tämän kriisin yli. Eli toivottavasti saamme nyt hyvän esityksen pöytään ja löydämme yhteistä näkemystä. Ja sitten käydään keskustelua myös tästä exit-suunnitelmasta, ja on ihan selvää, että täytyy olla näkymää tulevaan. Tässä ministeri Kiuru edellä puhui siitä, että kausivaihteluhan toki tulee meidän avuksi sitten varmasti toukokuun puolella. Sinne on vielä aikaa, tilanne on monin paikoin tosi kriittinen. Edelleen tarvitaan sitä, että jokainen pystyisi pitämään huolen siitä, että niitä kontakteja vähennetään. Kriisi ei ole suinkaan ohi, vaikka nyt muutamia positiivisempia päiviä ehkä on ollut. Eli exit-suunnitelmassa keskeisintä on mielestäni se, että lasten ja nuorten osalta päästäisiin yhteiskuntaa avaamaan mahdollisimman pian. Takaisin harrastuksiin, takaisin sinne koulun penkille oppimaan. Lapsilla on oikeus oppimiseen ja valtakunnallisia koulusulkujahan ei ole tulossa. Tästä hallitus on linjannut yhdessä. Sen lisäksi tietysti se, että miten kulttuuri- ja tapahtuma-alat pääsis vähitellen avaamaan. Uskon, että ihmisillä on tämän kaiken keskellä tarve päästä kulttuurin äärelle, päästä yksin kaksi vaikka museoon käymään turvavälein, terveysturvallisesti tai teatteriin, mitä tahansa, vähitellen avata sitä. Ja opetus- ja kulttuuriministeriön puolella on tehty hyvää työtä tämän puolesta, että terveysturvalliset tapahtumat on jo tällainen konsepti luotu. Ja tässä ala itse on ollut aktiivisesti mukana. Totta kai ala myös tarvitsee paljon taloudellista tukea, mutta että tämä avaamisen näkymä on yksi keskeinen. Näitä tänään käydään läpi ja totta kai kuullaan nyt akuutti tautitilanne. Ja kuten sanoin, niin eihän tämä nyt ole poistunut keskuudestamme vielä pitkään aikaa tämä tauti. Et nyt vielä tarvitaan kaikilta jaksamista ja voimaa. Tässä ministerit ovat korostaneet, että tämä rokotusjärjestys ei ole puoluepoliittinen kiista eikä se saisi sellaiseksi muuttua. Niin ennakoitteko tekin nyt jotenkin onnekasta ja helppoa ja läpihuutojuttuna menee tämä rokotusjärjestys muuttamisasia tässä neuvottelussa? No mä uskon, että ihan jokainen haluaa päästä eroon tästä kurimuksesta. Ja totta kai me päästään kurimuksesta eroon nopeiten niin, että me käytetään ne tehokkaimmat keinot. Ja tehokkaimmat keinot tässä nyt kansallisen rokoteasiantuntijaryhmän näkökulmasta on ollut se, että tehdään alueellista kohdentamista. Mutta nyt me kuullaan täällä sitten kokonaisnäkemystä. Ja kaikissa päätöksissä ainahan poliitikkojen täytyy ottaa kaikki näkökulmat huomioon. Mutta totta kai tässä taudissa niin terveydenhuollon asiantuntijoilla on valtavan tärkeä rooli ja sen takia, mitä olen sanonut aikaisemmin, niin tarvitaan myös johdonmukaista viestintää kaikkinensa. Viestintä on edelleen, ajattelen, että yksi parhaista keinoista torjua tätä tautia. Edelleen kyse on siitä, että ihmisten välisissä kontakteissa tämä tauti tarttuu ja tätä viestiä toivottavasti jokainen meistä voi levittää omalta osaltaan. Kiitos kaikille. Toverin tulee toiselle puolelle. Kuten sanoin, itse asiassa äsken liittyy juurikin tähän ja kiitän siitä aktiivisuudesta, että alojen ihmiset on ollut aktiivisina siinä, että tapahtumakulttuurialat on jääneet väliinputoajiksi monessa. Meillä on tullut, nyt on tuloillaan tätä tapahtumatakuu, tukimuotoa, toivotaan, että siitä tulee helpotusta. Samaan aikaan kustannustukia on yritetty muokata siihen muotoon, että ne entistä enemmän tarttuisi freelancerien ahdinkoon. Mutta ne menetykset on ihan valtavia ja itse näen niin, että meidän hallituksena pitää pystyä parempaan ja olla itse asiassa juuri tänään käyty ministerien kanssa keskustelua siitä, että toivottavasti saataisiin mahdollisimman pian sitä näkymää siihen exit-suunnitelman osaksi, että koska päästään avaamaan ja sitten tarvitaan lisää tukia
ja lisää tukia näiden elementtien kautta, mutta tarvitaanko päälle vielä jotain muuta, niin sitä keskustelua käydään koko ajan. Olisiko mielestänne mahdollista ruveta jo kesällä järjestää jotain isompia keikkoja, jos ne, jotka osallistuu, niillä on negatiivinen koronatesti? No tästäkin varmaan tänään käymme keskustelua, että exit-strategian osana tarvitaan erilaisia työkaluja. On puhuttu eurooppalaisesti näistä rokotepasseista ja muista ja myös täällä Suomen sisällä, että voiko se olla sitten keino päästä tapahtumiin, mutta siitä odotan myös asiantuntijan näkemystä. Ei olla vielä mitään lyöty lukkoa ja yritetään koko ajan löytää ne parhaat keinot, että tämä kurimus meistä, että pääsisimme tästä kurimuksesta pois. Kiitos. Pääministeri Sanna Marin totesi, että näitä todistuksia... Perhe- ja peruspalveluministeri saapuu paikalle. Hyvää iltapäivää, Krista Kiuru. Mikä on teidän näkemyksenne rokotusjärjestyksestä? Pitäisikö kohdentaa tänne pääkaupunkiseudulle niitä? No itse olen sekä sen kannalla, että nykyiset riskiryhmät pitää rokottaa loppuun ja tinkihän on ihan viittavailla valmis, eli aika lähellä ollaan jo sitä. Tästä tavoitteesta ei kannata tinkiä. Sen lisäksi, kun mennään työikäistä rokottamiseen, niin pitäisi myöskin jatkaa ikäryhmäkohtaista painotusta alenevassa kaaressa. Ja lisäksi kyllä alueellista painotustakin on näin vaikeassa epidemiatilanteessa harkittava. Mutta siis vasta näissä nuoremmissa ikäryhmissä ikään kuin otettaisiin tämä aluepainotus käyttöön? Ei kun, niin kuin totesin, niin riskiryhmät pitäisi nyt viedä loppuun. Tai riskiryhmien rokottaminen pitäisi viedä nyt loppuun. Ja sen jälkeen olisi syytä harkita sekä tätä ikäryhmäpainotteista rokottamista myöskin työikäisten ryhmässä ja sen lisäksi samaan aikaan tätä alueellista painotusta. Ja millä mallilla toimitaan, niin sitä me tänään esittelemme valtioneuvostolle. Asiahan on sen verran suuri, että se tarkoittaa myös sitä, että suomalaisilla on oikeus tulla tässä asiassa kuulluksi, joten sitten me myöskin lähestymme lausuntokierroksella asianosaisia tahoja, jotka tätä rokotetyötä tuolla kentällä tekevät, mutta myöskin tuomme tämän mallin yleiseen keskusteluun, mutta tänään on tarkoitus käydä läpi sitä, että mitä me esitämme. Eli jos lähdetään muuttamaan järjestystä, sinne menisi todella pitkä aika sitten, jos lausuntokierroksia ja muuta tässä. No tänä päivänä, kun elämme koronakriisi keskellä, niin lausuntokierrokset eivät ole enää sellaisia lausuntokierroksia, vaan poikkeusaikana, niin pitää katsoa, että kuulluksi järjestäminen on hoidettava, mutta toisaalta niin lausuntokierroksen aikataulussa joudumme aivan varmasti tinkimään, mutta viime kädessä se on sitten juristien asia, kuinka pitkästä lausuntokierroksesta voi olla kysymys. Eli mikä oli se suurin piirtein aikataulu, jos se lähdetään? No en lähde nyt spekuloimaan, mutta että eiköhän tässä aika kiire ole. Me ollaan tuomassa tänne tänään sellaiset esitykset, joilla voidaan sitten lähestyä myöskin suurempaa yleisöä. Että katsotaan, että miten niihin suhtaudutaan. Tarkennetaan vielä, mikä on kiire. No, niin kuin totesin, niin nämä olivat minun käsitykseni siitä, mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä. Mutta haluan myöskin omalta osaltaan korostaa sitä, että meillä suomalaisilla alkaa olla kiire. Toukokuun puolenväli aikaan pitäisi epidemian hallinta olla kunnossa ja siltä osin niin 6 viikkoa olisi tarkoitus koko Suomena pyrkiä laskemaan näiden tartuntojen määriä. Jos me toukokuun puolivälissä emme pysty tähän tinkiin niin, että tartuntojen määrä on merkittävällä tavalla laskenut, niin se johtaa auttamatta siihen, että jos kausivaihtelun kaltainen ilmiö on olemassa, niin me menetämme kesästä niitä parhaita hyviä ja huolettomia päiviä, jos nyt epidemian hallinnassa annamme jo periksi. Siksi olisi tärkeää, että jokainen suomalainen omalta osaltaan pyrkii vähentämään omat kontaktinsa nyt tänä aikana minimi, jotta me voidaan saavuttaa yhdessä sit sellainen kesä, jossa nämä tartuntojen määrät eivät jää pysyvästi liian korkealle tasolle koko kesäksi ja sitä ei kukaan toivo. Ja sen takia meidän pitää pystyä myös yhdessä sitoutumaan epidemian hallinnan kaikkiin välineisiin, jotka on käytettävissä kaikilla alueilla ja huomata myös se, että Uudenmaan ja Varsinais-Suomen tilanne eivät ole ainoita, joista meidän pitäisi olla murheissaan. Meillä tautitilanne on pahentunut erityisesti Päijät-Hämeessä, Kanta-Hämeessä, Etelä-Karjalassa, mutta myöskin kovaa vauhtia Kymenlaaksossa ja Pirkanmaalla. Ja olen hyvin huolissani siitä, että meillä on kohta 50 aluetta, jotka menevät epidemian hallinnan osalta yli 100
ilmaantuvuuden. Ja siihen meillä ei ole kerta kaikkiaan Suomessa varaa, kun tarkoituksena on kääntää tartunnat laskuun, ei nousuun. Ja tästä periaatteesta on nyt pidettävä kiinni kaikki mukaan. Kiitos. Jatkuu Jussi Saramo, Vasemmistoliitto. Vasemmistoliitto suhtautuu näihin rokotusjärjestelyihin ja pitäisikö muuttaa järjestystä? Me ollaan oltu koko aika vaadittu sitä, että noudatetaan asiantuntijoiden parasta tietoa, millä saadaan minimoitua tartunnat ja kuolemat ja millä saadaan estettyä tautia leviämästä. Ja sitä linjaa me tullaan jatkumaan. Me ollaan kyllä pyydetty kaikkia, että tässä ei politikoitaisi mihinkään suuntaan. Oli nyt sitten vahvat kannatusalueet missä vaan, niin tehtäisiin tämä parhaan tiedon mukaan. Ja sen takia me ei olla haluttu lähteä tällä asialla niin kuin linjaamaan ennen kuin meillä on asiantuntijoiden esitykset. Vihreä kollegani Maria Ohisalo sanoi eilen, että ei asiantuntijan kannasta saa mitään tolkkua. Oletteko te selvillä, että mitä THL ajattelee tästä rokotusten kohdentamisesta? No meillä on tähän asti koko aika ollut hyvin hyvä yhteys THL:ään sekä omassa ministeriössäni että sitten ihan hallitustasolla. Ja kyllä THL:n asiantuntijoilta on hyvin saatu aina paras tieto, että tietysti se, että THL:n ihan ylijohtaja on tuntunut vaihtavan kantaansa vähän, niin se on tietysti ongelmallista, että toivoisi, että kaikilla on siis aina sananvapaus, mutta kyllä me tietysti halutaan, että se asiantuntijakanta värittyy sitten hallitukselle, että jokainen tietysti edustaa omaa organisaatiotaan. Kysytään vielä niin, että onko nyt niin kuin tästä vähän niin kuin rivien välistä ministereitä kuullessa tuntuu, että ei ole valikossa se, että tätä rokotusjärjestystä alettaisiin muuttaa nyt välittömästi niin, että riskiryhmiä ei saataisi rokotettua loppuun ja jo nyt kohdennettaisiin pääkaupunkiseudulle tai Turkuun lisää rokotteita. On selvää, että riskiryhmät täytyy rokottaa koko maassa. Jos asiantuntijat on sitä mieltä, että paras turva myös riskiryhmille saadaan jollain painotuksilla, niin totta kai silloin niitä painotuksia pitää käyttää. Me halutaan mennä tässä asiantuntijaesitysten mukaan ilman turhaa politikointia. Näyttääkö tällä hetkellä siltä, että täällä pääkaupunkiseudulla tartuntojen määrä olisi hieman laskussa? No siltähän se näyttää, mutta toivotaan, että se on kestävää. Tänään oli taas vähän enemmän, mutta niin se keskiviikko siinä on usein, että sitä on ehkä, ei voi katsoa, tässä pitää katsoa vähän pidempää kaarta ja ei voi päätöksiä tehdä ihan muutaman päivän perusteella, mutta tietysti toivotaan, että nyt se pääsiäisen ihme tapahtuu ja tässä saadaan merkittävämmätkin laskut sitten aikaa. Ja hallitushan on koko ajan lähtenyt siitä, että pitää tehdä näitä virusvarianttejakaan kukaan ei tilannut ja ne on tätä tilannetta heikentänyt aika rajusti ja nyt on sitten pitänyt tehdä sinne takataskuun mahdollisimman paljon toimenpiteitä, että ei sitten, että jos tilanne pahenee, niin voidaan sitten tehdä niitä toimenpiteitä, mutta kukaanhan ei halua tehdä tiukempia toimenpiteitä kuin mitä täytyy. Kiitoksia. Kiitos. Tuomas Blomqvist, RKP-ministeri. Mikä on RKP:n näkemys tästä rokotusjärjestelmästä? No kuunnellaan nyt, mitä asiantuntijat sanovat tästä ja tehdään sitten päätöksiä, että kokonaistilannetta pitää ajatella, että se mitä hyödyntää niin kuin kokonaisuudessaan epidemiologista tilannetta parhaiten, niin se on varmaan se. Se ja pidetään kiinni näistä jo sovituista, että riskiryhmät rokotetaan ja sitten jos on tarpeen tehdä muutoksia, niin otetaan nyt sitten sen perusteella, mitä asiantuntija nyt meillä tänään kertovat sitten kantaa siihen. Eli RKP:n näkemys, että riskiryhmät koko maassa. No se on jo aikaisemmin sovittu hallituksessa ja ellei tule mitään niin kuin ihan uutta tietoa, niin lähden siitä, että siitä pidetään kiinni. Ja tehdäänkö tänään myös päätöksiä? No ehkä, mutta ei ole varmaa tietoa, ainakin keskustellaan näistä asioista ja jos löytyy tai on tarpeita tehdä uusia päätöksiä, niin varmaan tehdään myös. Onko Henriksson? Ei ole, mutta etänä on. Joo. Siinä RKP:n Tuomas Blomqvist. Sillä kuinka kova paikka tämä alueellinen painotus rokotusjärjestyksessä on nyt keskustalle? Tärkeintä on tietysti, että mennään riskiryhmät ensin. Ja sen jälkeen varmaan THL ja STM tekee omat
esityksensä ja niitä nyt kuunnellaan sitten. Eli valikossa hallituksella ei ole, että jo ennen riskiryhmien rokottamista alettaisiin lähettää lisää rokotteita? Ei. Tai kaupunkiseudulla esimerkiksi? Ei. Siinä tulee STM:n kansliapäällikkö Kirsi Varhila. Joko STM Kirsi Varhila. Linjaus näistä alueista rokotuksista? Kyllähän meillä ainakin pohjaesitys on, mutta katsotaan pohjaa. Miltä näyttää koronatilanne tällä hetkellä täällä? Siitä annetaan kansliapäällikön kanssa tilannekuva ja hallinnonryhmä kokoontuu juuri nyt, niin ihan meillä tulee uunituoreet tiedot tänne kokouksiin. Eikö näytä hieman paremmalta sentään? Toivottavasti.